Alussa oli Suo, Kuokka ja Jussi. Ja Jussilla kosolti kuokittavaa. Vaan eipä aikaakaan, kun muhkeasta mullasta alkoi versota suomalainen sivistys. Suuret ajatukset puettiin sanoiksi ja sanat sidottiin suomalaisiksi kirjoiksi. Ja niitä kirjoja ahmi Suomen kansa selkä suorana ja sivut hiiren korvilla. Syntyi suomalainen kirjasto, elintärkeä osa demokraattista ja tasa-arvoista yhteiskuntaamme. Vuodet vaihtuivat. Suomi luki ja kirjoitti, teollistui, kaupungistui ja kansainvälistyi. 100 vuodessa Pohjolaan rakentoi luovan talouden mallimaa, jonka kullanarvoista osaamista kaupattiin kaukana maailmalla asti. Mutta vaikka Suomi sykkikin suurista ajatuksista, oli luovuus ripoteltu pitkin pääkaupungin katuja. Kaikille avointa kaupunkitilaa ei keskustasta löytynyt. Sitä manasivat niin läppärityöläiset, eläköityneet ikäluokat kuin nuoret talentitkin. Eksyksissä olivat myös matkailijat, jotka turhaan etsivät ydinkeskustan ykkösnähtävyyttä ja luovan Suomen näyteikkunaa. Silloin me suomalaiset päätimme tarttua toimeen ja rakentaa aktiivisen kohtaamispaikan Töölönlahdelle, ihan pääkaupunkimme ytimeen. Syntyi Keskustakirjasto, monimediallinen yhdistelmä tulevaisuuden kirjastoa, kulttuuripalveluja ja luovaa liike-elämää. Paikka, jossa oltiin vaan ja opittiin, tehtiin töitä ja tavattiin. 5000 kävijän voimalla joka ikinen päivä. Niin sai 100-vuotias Suomi näköisensä symbolin, tasa-arvoisen ja monikulttuurisen identiteettimme ilmentäjän. Uutta sisältöä pulppuavan kirjokannen, joka alkoi versoa menestystarinoita myös tuleville sukupolville. Sen pituinen se. Mutta mikä parasta? Me suomalaiset voimme tehdä tästä tarinasta totta. Tule mukaan. Ryhdytään sanoista tekoihin.